No niin, morjesta hei. Teidän tilojen iloksi ajattelin tehdä tämmöisen asuntoautossa elokuvaesittelyn, jota tämä Jussi sitten auton omistaja tuossa pitää kädessä, mutta mennään tuohon itse elokuvaan. Tämä on aika monelle varmasti tuttu sekä vanhemmalle että nuoremmalle sukupolvelle jotakin kautta. Pohjanmaa, ja se oli muistaakseni 88 vuodelta. Ja ketäs siinä sitten, otetaan vähän arskuja sivuja ja katsotaan. Esko Salminen, Taneli Mäkelä ja Pekka Parikan elokuva Antti Tuurin romaanista. Ja siinähän meillä on muutamia kuvia, tuosta näkyy mitä on tuo pieniä stillikuvia kyseisestä elokuvasta. Sitten vähän käännät takapuolta. Noin päivätä vielä sieltä. Katsotaan. Tosta mä voin sitten olla ihan hiljaa, että katsotte vaan sieltä ruudulta sitten. Jotka nyt ei ole nähneet, niin saa vähän juonesta kiinni. Tuolta näkyy sitten vähän, koska se on valmistusvuosikin. Tää on ihan tämmönen pienikoppainen myyntikasetti. Mutta kiitos Harjavallan suuntaan, vaikka et varmaan enää siellä pitkään asustakaan, Antti Sihvoselle tästä lahjoituksesta. Tämä oli erittäin hieno, koska minulla on tästä vain sellainen kirjastoversio, missä vähän on leimoa tuossa edessä, niin tää tuli oikeaan osoitteeseen. Ja sitten otetaan sitä vielä kasetti sisäpuolta, niin katsotaan, että siellä on se, mikä siellä pitääkin. Niin siellä näyttäisi lukevan meille Pohjanmaa. Tosiaan 88 vuoden yksi parhaista suomalaista elokuvista. Se oli siinä kaikessa komeudessaan. Me emme sitä turhaa rupea sen enempää. Tää on niin hyvässä kunnossa, että se menee vielä testiin tuossa sitten myöhemmin. Ja sitten sullahan on siinä sitten Pohjanmaan kastiksi vielä tommonen Matti Eskon C-kasetti Rekkamies. Varmasti jokaisen, ainakin rekkamiehen autossa on tämä jossain vaiheessa soinut. En tiedä onko C-kasetilta, mutta ehkä vanhemmalla sukupolvella ainakin. Ai, sieltä löytyy meillä tässä vaan se noin päässä kasetti, niin katsotaan vielä sitten. Nyt saadaan vähän tekstiä siihen. Kyllä siellä ihan oikea kasetti meillä on. Vähän näytetään toista puolta vielä sitten. Niin A ja B-puoli sieltä löytyy. Me ei nyt tässä viittis soittaa, kun mä oon saanut tosiaan näitä YouTubesta niin paljon moitetta noista tekijänoikeusvaatimuksia. Mutta kyllä mä veikkaan, että tää tulee vielä. Mä voin tämän muuten ehkä vielä laittaa sen musiikin, jos jää sittenkin. Kiitos tosiaan, kun seurasitte tätä esittelyä. Ja tää oli tämmönen asuntoautossa elokuvan esittely sekä C-kasetin. Kyseessä elokuva oli Pohjanmaa ja sitten Matti Eskon Rekkamies C-kasetti. Se on siinä ja se on kaikille. Moi. On rekkamies, keikalla alas. Tonneja takana, rautoa alla. Poikana päätin, mä oon rekkamies. Aika moni saa puuronsa helpommalla. Mä oon rekkamies, oon hittosoikoon. Ei tullut poliisi, ei virkamiestä. Kuuluva konttori on rekkamiehen hotelli. Ja pennit revittävä irti tiestä. Tuhansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä, sanosvaltio niellä. Silmiä painaa, ei uni anna lainaa. Ei rekkamies, mikä pitää miehen tiellä.